Nyt saavuin just tänne Helsinkiin. Tänään näen sitten noita kiekkokavereita, ketä en ole nyt vielä nähnyt hirveästi tänä kesänä. No mä tasapainotan urheilu ja vapaa-ajan sillä lailla just, että kun on kausi käynnissä, niin silloin mä yritän niin myös olla kavereiden kanssa aina reenien jälkeen näin ulkona. Välillä pelaa vähän pleikkaria ja saatan lukea kirjoja joskus. Ja sitten taas, kun tulee kesälomalle Suomeen, niin sitten aika paljon just ollaan mökillä ja uimassa, varsinkin jos on hyvää keliä ja otetaan aurinkoa. Ja nyt mä ajattelin tästä mennä vähän heittelemään kavereiden kanssa frisbee-golfia. Jos haluaa mennä koittaa, niin ei tarvitse kuin sen 3 kiekkoa, niin sillä pääsee hyvin alkuun. Sitten näkee, että innostuuko siihen lajiin vai ei. Sillä, että koittaisi olla mahdollisimman vähän siellä kotona. Aika paljon tulee tehtyä semmoista ekstra liikuntaakin just, kun tulee ulkona oltua. Ja tän kesän on asunut tälläin vuokralla mun parhaan kaverin kanssa. Välillä se tekee ruokaa, välillä mä teen ruokaa, käydään kaupassa yhdessä. Ja no nyt kesällä sillai, se tulee niinku ehkä itseltä tuolta niinku pään sisältä, että yrittää kuitenkin syödä niinku sillain suht terveellisesti, mutta sitten taas ei se sillain nyt tälläin haittaa, että jossain välillä just syöt pizzan tai tälläin. Et kaudella se on enemmän sitten sitä, että pitää niinku yrittää koko ajan syödä hyvin, että palautuu ja nukkuu hyvin ja sun keho tai sun kroppa on sun työväline. Et silloin niinku sitä kiinnittää vielä vähän enemmän siihen huomioon. Mä lähdin mukaan tähän valioakatemian ohjelmaan. No siihen on niin kyllä monta sillain syytä, mutta isoin syy oli ehkä se just, että pääsee antaa nuorille sitä NS-näkemystä ja millaista se sitten on, jos pääsee joskus tekemään tosta niin kuin ammatiin. Ja saisi olla niille semmoinen hyvä esimerkki ja ne saisi siitä kans itsellensä vähän lisää innostusta ja tällä. Että siinä on niin monta aika hyvää juttua, mitä tossa niin kuin on. Olen Roope Hintz ja olen yksi valioakatemian kummeista.